Tuommoiset vissiin tarvitsisi muu autoon lisävaloja varten. Tuommoiset paristettu keulaan. Suunnitelma idea. Siellä on vähän eri kautta. Entiselle pomolle terveisiä. Siinä vähän sulle hinnassa. Toista terapeuttia mäkin pystyn kertomaan sulle. Viimeiset 4 kuukautta tosi paljon on tapahtunut erilaisia asioita ja tuota niin, auton rakentaja meillä on täällä mestolla Kuikan Tomi. Onko ollut kuinka levolliset viimeiset kuukaudet? Ainakin viimeinen viikko on ollut levollinen. Mutta tuota, kyllä se aika pääosio on ollut sitä, että puolen yön jälkeen nukkumaan ja kolme aikaa ja aamulla töihin. On siinä painettu. Jos lähdetään ihan lähtökohdista, että silloin kun podcastissa ruvettiin Koskeniemen kanssa tuumaamaan, että tämähän voisi ollakin niin kuin mahdollinen, että jos saadaan tähän niin kuin kumppanit ja systeemit ja painetaan tätä omaa setti-videohommaa ja podcastia, niin tämä voisi olla oikeasti mahdollinen niin kuin tehdä tällainen auto. Ja sä heti alkumetriillä ilmoitit, että ei muuta kuin tuota Tohmajärvelle vaan vehkeet. Ja tota niin, mitäs sulla oli niin kuin aluksi tarkoitus tehdä tälle autolle? Kun autohan oli tosiaan Lehdon Tinon vanha kilpuri. Täällä on joskus voitettu Pro-luokka. Silloin joskus 3. tullut. Selvä. 21 vuonna. Niin tosiaan autolla on silloin pärjätty. Eri luokat oli vähän silloin, ei ollut Pro 1 eikä Pro 2, vaan Pro-luokka ajettiin tällä autolla. Ja Venezia Riftingissä on sitten tämä ajettu seinähän 2022. Kyllä. Ja tosiaan nokkaperät niin sanotusti, että ensin ajettu perä seinähän ja se on vetänyt nokan. Ja autohan oli niin kuin aika brutaalis kunnossa silloin, kun tämä Tinolta ostettiin ja Kuikkaan tosiaan heti ilmoitti, että ei muuta kuin vehkeet vaan Tohmajärvelle, niin minkälainen homma oli niin kuin lähteä parsimaan tätä juttua? No homma lähti siitä, että siinä oli tarkoitus tehdä sen putkiperä ja putkikeula uusiksi ja laittaa uudet kujut. Eihän siinä sitten, kun sattiin mestoille ja sitä ruvettiin kahtomaan, niin se oli niin pahasti painona, että koritukit kaikki sisään ja se peräkin oli paljon pahemmin päätynyt. Ja sitten kun se oli Miranolilla maalattu, niin se oli ensimmäinen kysymys, saako tämän maalata. Ja siinä sitten lähti eskaloitumaan tilanne, että kun purettiin, niin sehän nähti ihan jokkisautolle. Jokkisautolle? Niin, se oli ihan kartanikonkupeli. No niin, sitä siinä vähän katsottiin, että joo. Että. Mutta mehän myös katsottiin, että tämä näyttää niin kuin apina Datsunille enemmän kuin siitä oli kuidut otettu pois. Että tuota, niin. Mitäs siitä sitten, mistä sitten startattiin? No ja siinä oikeastaan purettiin tosissaan kaikki pois ja ruvettiin korjaamaan niitä, mitä sitten oli vääntynyt. Ja käytti se toinen kori, mistä otettiin niitä korjauspaloja. Ja
sittenhän sitä ruveta tekemään kardanitunnelia uusiksi ja se oli niin lekalla hakattu ja joka suuntaan. Siitähän se lähti siistiminen ja sen jälkeen ne tilanteet eskaloitui ihan täysin, ettei siihen jäänyt niinku käytännössä mitään entistä siinä auttoi. Penkki, moottori ja vain laatikko. Kyllä. Mites sitten Koskiniemi? Tosi usein kun väki aloittaa driftingin, niin jos katsotaan esimerkiksi Keskikorpea ja Pöytälaaksoa ja sua, niin tosi moni on aloittanut niin E30, niin mistähän se niin kuin juontaa juudensa? Joo, se on varmaan alapatakavetoinen auto, että millä aloitetaan. Helppo niin muokata sellaiseksi. Kuusylinterinen moottori menee helposti keulalle ja niitä yleensä tehdään M50-johdannaasia sitten. Siitä se varmaan lähtee. Onhan se ajatun korimalli. Kaikkien mielestä ihan hyvän näköinen auto. Ja helppo löytää kaikkia osia ja... Joo, kyllä siihen saa ihan ok osia, että lisäpappia tekivät ensimmäisiä silloin keulahan pidon puolella jo 2010 vuodesta eteenpäin. Ja kääntymysvalikat ja nuo kaikki kestäviä, Pemari on tehnyt kestäviä voimansiirtoja aina ja perusmoottori on helppo virittää, niin siinä on se aika suora linja siihen. Minkälaisia mietteitä sulla muuten tästä meidän viimeisestä 3-4 kuukautta, kun ollaan podcastia väännetty joka viikko ja koitettu kerätä yhteistyökumppaneita ja ollaan saatu mahtava ryhmä tuohon meidän ympärille YouTube-jäsenyksistä, niin onko sulla jonkinlaisia mietteitä aiheesta? On kyllä ollut aika hullua itse asiassa ajatellut sitä, että ei olisi uskonut, että tällaisiin pystyy tehdä tällaisella aikataululla. Mutta kun hienoja ihmisiä ja hyvä porukka kasaantuu, niin tämä on ollut ensinnäkin sellainen työyhteen liittymä, mitä ollaan painettu tässä. Ja kolme päätä lyöty yhteen, en mä tiedä mitä sitä, tuliko sitä hyvä kohta sen näkee, mutta niin. Mä oon hiljaiseksi vetänyt kyllä. Hienoja ihmisiä löytyy vielä, usko ihmisiin on palannut vähän. Se on ihan totta ja kyllä niin kuin tässä vaiheessa pitää myös meidän ALSS-ryhmänään sille heittää niin hattu päästä ja aivan älyttömät kiitokset, kuinka paljon on teitä tullut jeesiä ja sitä myötävaikuttamista ja kaikille yhteistyökumppanille ihan valtavat kiitokset. Ja kyllähän se niin kuin on tärkeä juttu, mitä haluan sanoa, että Kuikan Tomi on siitä hieno esimerkki, että kaikki supersankarit ei voi viittaa. Kiitos Tomi. Ei kai siinä. Kello on 11:30, niin vedetäänkö huppu pois pieltä niin sanotusti ja... Onko etupelto? Tuo on minuuttia vaille. Mennään tämän kellon mukaan. Niin. Joo. Ei siinä mitään, vedetään huppu pois päältä. Siitä mitä oli Instagramissa kuvia ja tästä teippauksesta sen verran, että haluttiin tehdä siitä värikäs, erilainen, mitä on ollut driftingissä aikaisemmin. Ja korisarja on tullut tuolta Liettuasta, kun se tuli SH Worksiltä. Se on tuollainen aika leviä ja maskuliinisen näköinen. Auto tuo hetken päästä tarkisteltavaksi tuonne Röistorin eteen, niin otetaan se kohta sinne, mutta muuten sellaisia yksityiskohtia, mitä tästä voi katsoa, että muun muassa CSI Composite toi meille tällaiset hienot hiilikuitu lärpäkkeet tuonne lipan alle ja tuonne sivulle ja sitten myös tehtiin tällainen hyvin Koskiniemi-tyylinen takalippa siihen ja olen kyllä tosi tyytyväinen tuotteeseen, että kyllä tällä on
iällä lähteä kyllä aloittamaan sitten ristinkin hommia. Ja mulla oli sitten tällä tarkoitus ajaa tällä autolla Pro 2-luokka ja Koskiniemi sitten tuloo myös ajamaan tällä Pro 1 tai FDS. Katsotaan kuinka tämä kevät tästä lähtee suhtautumaan, mutta meitä kyllä noissa driftingin tapahtumissa sitten näkyy. Ei mitään, me laitetaan auto kohta tänne pelipaikoille, niin ei muuta kuin tutustumaan ja tulkaa meidän jutulle. Kiitos kun tulitte mestolle. Maria, sitten Miska Salmelan. Toyota se on, Toyota, kyllä. GT86. Viiden minuutin päästä sen jälkeen julkaistaan sarjakuljettajat myöskin ja haastatellaan kuljettajia ja haastatellaan järjestäjää. Ja tästä lähtee hyvä pääsiäinen käyntiin, vai mitä? Kyllä, tästä tulee tosi kova juttu. Ja onneksi mä oon palkattu tänne ammattitaitoinen juonto ja isolla rahalla luonnollisesti kyllä. No kyllä, se on kiva, että tän niillä sauna oot piffannut niin itteensä, kun haetaan tästä taksilla sinne, niin se on homma hoidus. Mutta viiden minuutin päästä lähdetään julkaisemaan noita. Ja virheistä oppineina niin me julkaistaan ne todella nopeasti. Joo, ja sit vasta höpötellään. Vähän tossa 22 vuonna, silloin kun kaukosauto ensin teki, se oli 3 varttia, niin kun päästiin Ville autoon, kun saatiin huppu pois päältä. Niin ei, sanotaanko näin, että tyhmään saa olla, mutta ei idiootti. Ei kannata tehdä samoin vielä ne 2 kertaa. Näinhän se on, näinhän se on. Ei, siis jes, jes, no niin, no niin. Eihän se, me puhutaan vaikeluja tähän, niin sehän kyllä, se alkoi kuulumaan paljon paremmin. Niin ihan, pidät hauiksessa, niin se kuuluu ihmisille paremmin. Voit sä toki ottaa sitä sen penkinkin, mutta kyllä sä nyt 1,5 tuntia sitä pidät olalla. Testataan, no niin. No niin, sehän kuuluu ihan eri lailla tonne päin. Mutta ei sun vielä tarvi, vielä 2 minuuttia saat huilata noita sun isoja haukkareita. No ja ei oo muuten kellään muuta tämmöstä liikkuvaa, noin kaiutit edes. Ainakaan nää komeita. Ennen kaikkea. Kelimatka sanoi, että toi Bayer-kaari logo, niin se ei näy. Nykypäivänä kaikki tehdään pystyliikennellä. Nää kuuluu. Jaha, kello alkaa olemaan 12 vielä, kun tästä meidän Lowlife Media guru saa puhelimen käännettyä, koska meillä pyörii täällä saman aikaan tietenkin live myöskin FPDan osastolta tonne YouTubeen. Niin se menee ilmukseen. Ton takia mä en justiin käytäkään. Voitte katsoa, kun ammattilainen käyttää, niin ton takia minä en käytä, koska se pyörii aina toi kimpaali, joten noin. Noni. Aika hyvä. Aletaan olemaan. No niin, tervetuloa tänne FPDan osastolle kaikki vieraat ja myöskin tervetuloa sinne YouTubeen, FPDan YouTube-sivulle. Me aletaan julkaisemaan täältä nopealla temmulla autot, jonka jälkeen sitten
aletaan vähän haastattelemaan sen jälkeen kuskeja. Ja sit julkaistaan koko sarjan kuskit ja sit höpötellään kesästä. Olisiko näin? Joo, tai ensin autot, sitten kuskit ja sitten höpötellään ja haastetaan kuskeja. No niin, näin me tehdään. Kiitos kun informoit. Aloitetaan vaikka se on... Kummasta aloitetaan? Kivi, paperi, saksa. Kumpi pääsee ekana? No niin, siitä lähtee. Vasemmalla Krisu, oikealla Miska. Ei, kun mä esittelin teidät yleisölle. Kädellä ei ole mulle niin väliä, että kummalla te haluatte tehdä tätä. No niin. Ja siitä tuli Krisu voitti. Kyllä siellä oli paperi ja siellä oli kivi. Christian Vadi, vetäisepäs sieltä Pemarista. Huppu pois, hyvä yleisö. Täysin uudella grafiikalla, antakaa raivat aplodit. Street Racers Christina. Krisu Vadi. Käy se mitään, jotta yleisölle saadaan nopea tempo, eikä tarvi odotella, niin Miska Salmela seuraavana. Repästäänpäs sieltä ja katsotaan Ferrarin. Lausele Ferrari. Liput siinä on, mutta ei taida olla Ferrari. Ei ole. Täysin uudistunut Toyota GT86. On nämä vaan hienon näköisiä nämä autot, kun nämä on justiin tehtyjä, eikä niin kuin mun jokkisauto tuolla, mikä on teipit vaan uusittu. Seuraavana meillä sitten FPDAn julkaistaan kuljettajat. Kuljettajathan on noin 20 jo julkaistu entuudestaan ja nyt päästään... Ai ne sai vaan julkaista silloin ne kuljettajat, eli nyt tulee ja montako kuljettajaa meillä on? Eli ne kuljettajaa kaikkinen saa tänä vuonna FDS-sarjassa. Ja sieltä tulee meidän sarjakuljettajat FPDAn FDS Finnish Drift Seriesiin. Kovia nimiä siellä on monilta vuosilta, esimerkiksi sieltä voidaan poimia Aallo Krisseä, Autaren Riku viime vuonna kova, Johannes Falkkia, Haapalan Jiriä ja mitäs siellä on, Vadia ja Miskahan on siellä ja muita, mutta niitä voitte tulla katselemaan tästä sitten enemmänkin. Sarjassa ajetaan 4 osakilpailua, Jyväskylä, Tampere, Seinäjoki ja Honkajoki. Me varmaan niistä höpötellään Puuhiksen kanssa sitten kohta lisää, mutta nyt haastatellaan nopeasti kuljettajat. Otetaan täältä Krisu. Milläs mietteellä kauteen ja kuinka kova puristus tää oli tää auto rakennella talven aikana ja mitä kaikkea siihen uutta tullut? No kyllä tietysti kautta odotellaan innolla, tullut aika paljon päivityksiä tekniikkapuolelle ja vaihteistoksi tuli nyt DCT ASCII 7 pykäläinen nopeuttaa tota ajamista ihan pirustiin ja ulkopuoli rakennettiin uudestaan, grafiikat uudestaan ja paljon parannuksia. Odotan innolla. Käytettiinkö tässä niinku kuinka paljon sitä teidän rekan grafiikkaa vai oliko se rekka niinku se viime vuoden grafiikka myöskin? Ei, kyllä tää koitettiin siihen kärryn grafiikkaa vähän hienoa, että olisi vähän yhtenäisyyttä. Tämähän oli viime vuonna ajettiin vielä 2018 teipeillä, että vanhalla grafiikalla ajettiin viime vuonna. Kuka sulla on grafiikat suunnitellut? Leikolan Marko on tehnyt aina kaikkea. Nosto hänelle. Todella tyylikäs ja justi toimii tosi hienosti siellä teidän rekkaa. Mitkä tavoitteet sarjaan nyt sitten on? No ei nyt aseteta liikaa paineita, mutta aina parannella. Monesko sä olet viime vuonna? Olisiko ollut 8, en ole varmasti. Jossain kisassa, oliko se oikein korkealla, oliko se jossain podiumilla? Ei ihan podiumille vielä päästy, mutta on ollut vähän voimansiirtovammaa tässä, niin niitä ollaan paranneltu kovasti. Niin, sulla oli vetareitten kanssa ongelmia viime vuonna. Joo, ja sitten ostettiin oikein rahalla vetoakselit ja sekin hajosi finaalikisassa. Mitäs päivitys siinä on nyt tehty, että kestää? Joo, jätetään nyt myöhemmälle sitten. Eli sinne ei ole tehty vielä mitään? On tehty paljonkin. On paranneltu, mutta kyllä siellä ihmeteltiin Vaispapillakin, että minkä takia katkesi tumppi silloin perästä. Hei! Ennen kuin mennään Miskaan, niin missä ajaa voi seurata? Somesta löytyy Street Racers Street Teami. TikTokista, Instagramista, Facebookista. Koitetaan vähän parantaa päivittelyitä ja muita. Tsempataan. Kyllä. Hei, tsemppiä kautta ja mä oon sitten huutelemassa sieltä ylhäältä sun suorituksia. Joo, kiitoksia. Annetaan raikuvat aplodit. Christian Vadi, Street Racers Drift. Mikä se sun tiimin nimi oli muuten? Salmela Drift Team. Eikö sulla ollut ennen joku muu? Joo. M50 Drift Team.
Ei se ihan 50 motorsportti ennen, mutta nyt vaihtui vähän moottorityyppi. Vai siis riitin nimeä samaan tähän. Mitäköhän Jorkille käy, kun se vaihtaa autoa? Jaa, sitä ei tiedä, varmaan ei teikään. Hei tosiaan, Miska Salmela. Sä hommasit tällaisen auton, tää tuli Ruotsista. Joo, Ruotsista vuosi sitten pääsiäisenä hain. Ja se oli käytännössä valmis auto ja sitä aika paljon päiviteltiin tässä pohjaa. Kaikki tuli melkein uutta. Että perusmoottori jäi samaan ja vaihdolaatikko. Milläs moottorilla tää nyt on? Siinä on Bemari S50, 3,2 litranen kutosmoottori. Vaihteistuna toimii Samsonasi Sequentianne vaihdolaatikko. Peränä on tuo Winters-tyyppinen Bulldogin perä ja sit on viselampi voimasiirto, niin vetarit ja keula ja perä. Joo, keula ja perä vaisvappia. Vetarit mukaan lukien ja PC-alusta. Mitäs tästä tehoa voidaan odottaa? No siinä oli ennen kuin puriin, niin siinä oli 830 hevosvoimaa lavalla ja 940 newtonia. Sinne pääsee varmasti ja ylikin, jos tarve on, mutta uskon, että niillä pärjää. Mikä saa ostamaan valmiin auto ja painamaan sen palasiksi sen jälkeen? Eikö tässä on maalattu siis ihan koko koppa ja kaikki? Joo, kyllä se oli ihan täysin hylsynä. Ja no ehkä siinä oli se, että sai ison kasa osia vähän pienemmällä rahalla, mitä ei kerralla uutena ostaa. Niin siinä se syy oikeastaan oli. Milläs miettellä sä lähdet kauteen? No ei, kyllä nyt koetaan. On hommattu vähän enempi rengasta ja toivottavasti päästään ajaa treeniä enempi. Ja kyllä se tavoitteena tuonne top 16 aina vähintään päästään. Ei aivan ensimmäisten joukossa tiputa pois. Se on aina, saa vilkutella pari kertaa enemmän yleisölle. Se on just näin. Vaan paljon mielekkäämpääkin ajaa useampi pari kuin yksi pari. Hei, missä sosiaalisissa medioissa äijä on aktiivinen? No Instagramin puolelta löytyy Salmela Driftiin. Ja Facebookissa taitaa vielä olla sillä vanhalla M50 Motorsportin vielä. Pitäis koittaa päivitellä aktiivisen motoilta. No ei se mitään, kohta kesä alkaa, niin sullakin on sitten päiviteltävää. Joo, pakko se on, jos tää meinaa touhuta, niin aktiivinen yrittää olla. Hei, kiitoksia Miska ja tsemppiä kesää. Me nähdään kesällä monta kertaa. Kyllä, kiitoksia. Annetaan raikoita aplodit Miska Salmela. Jokuhan on sanonut, että tämä sarja on Puuhiksen sarja, vaikka hän nyt on vaan pääjehuna tässä FPD-järjestämässä sarjassa. Niin otetaan täältä ja höpötellään sarjasta Petri Mikael Lähdemäki, eli Puuhis. Moro! Moi! Kukaan ei varmaan kyllä kuullut mun toista nimeä, koska saati oikeeta nimeä. Sä veit oikein ulkopuolista kaiken. No kun se on mun puhelimessa itse asiassa, niin siinä on koko nimi, niin mä ajattelin esitellä, kun mutkin joskus esitellään Ville Petterinä, niin kerrankin esitellään koko nimellä. Kyllä, minä otan tämän kohteliaisuutena, että Petri Lähdemäki, tai Petrinä kutsuvat minua vain äitini ja Latelasta tuttu Härski. Ai Härski kutsuu sua Petriksi. Hei, mitä on talvella tapahtunut? No omalla tavallaan paljon, mutta taas toisaalta aika vähän, koska tehtiin edellä talvena tyhjästä tämmönen sarja ja Mikä on?